Joo, jäi se sinne tallioon. Kyllä me pärjätään. Mennään nyt vaan eteenpäin. Joo, sinne vaan. Niin justiin. Joo. Hyvä, hienosti. Joo. Mennäänpä tuosta päin. Tuo. Hyvä. Noin. Ai sä oot sitä mieltä, että sä oot ansainnut palkan, kun oot niin reipas. Okei. No niin. Se oli kyllä tosi juttu. Niin, oli. Joo. Tuonne eteenpäin mennä. Joo, sinne. Jaha. Noin. Hienosti. Joo. Brrr. Hyvä. Noin. No niin. Hienosti. Joo. Poro siellä, joo. Kattelehan rauhassa. Katoppa, kun se rupes pitkälle sinne. Niin, rupes päivän levoon. Hyvä. Noin Undri on rauhallisesti, totesi Timantti. Hyvä. Joo, siellä on toinenkin näkyy olevan pellolla. Joo, minä luulen, että sä olet nähnyt niitä ennenkin. Joo. Nyt ei mennäkään hankilaukoille, annetaan niiden levätä siellä. Sinne ei voida mennä, se ikävä kyllä kestä se jälki. Mutta saat laukata tuolla, siellä on usein. Tokka. Kato sinä, kun on monta. Niin. Ja nyt ne näki meidät. Niitä ei yleensä pelota, kun hevosen kanssa lähestyy. Joo, ne on siellä rauhassa päivälevolla. Tai aamupäivälevolla. Niin, tosi hienosti Undri. Oh. Kattelee meitä. Siellä niin. Hieno valkoinenkin siellä. Ei päästy sinne pellolle hankilaukoille. Että voidaan mennä tuo tienpätkä.
pitkä pätkä saat laukata kuitenkin. Tuonne voidaan mennä. Niin. Minä annan lupani sitten. Vähän hankala, jos sinä noiden muiden kanssa menet, niin aina lähet samassa kohtaa. Opetellaan vähän. Kuuntelemaan ohjeita. Hyvä. Brrr, brrr. Kävellään. Nui. Hyvä. Ihan rauhassa. No niin, ole hyvä. Hyvä. Hyvä, mene vaan. Hyvä. Niin. Mennään voi. Loppuun asti. Jaksaa. No niin, brrr. Jaksaa. Brrr. Joo, mä väsytän. Pitkä ylämäki. Joo. Sinnekään ei pääse, se on Kelkan jälki. Siellä on vähän huonot. Hyvä. Huonot pohjat siellä vielä, kun edes lunta niin paljon. Niin, hienosti meni. Tosi taitavaa. Oli. Hyvä! Noin! Hienoa! No otat sinä pysähtyä kotiin. Joo, hyvä. Kierretään vähän noita, kun tulee niskaan lumet. Niin. Vähän kiitos. Puissa lunta. Vaituna. Häiritsevä nuo oksat niin paljon kuin minua. Naama jäässä, niin se käy kuule kipiää, kun se räpsähtää poskille tuommoinen koivu oksa. Se on kiva. Joo, kiitos kun väistit vähän enemmän. Tässä on aika idyllinen paikka. Niin on. No,
Joo, kun kalja mennyt sinne. Niin, toinen siinä. No niin, hyvä. Ja koot valmis minne.